85 vuotta sitten, marraskuussa 1939, Suomen ja Neuvostoliiton välit olivat kiristyneet äärimmilleen. 3 päivää aikaisemmin, 26. marraskuuta, Mainilan kylän lähellä oli tapahtunut joukko räjähdyksiä, jotka oltiin kuultu myös Suomen puolelle. Ne olivat kiinnittäneet suuren huomion maailmalla, sillä Neuvostoliitto syytti näin sanotusta Mainilan laukauksista Suomea, väittäen, että suomalainen tykistö oli iskenyt Neuvostoliiton alueelle sillä seurauksella, että joukko Puna-armeijan sotilaita oli menehtynyt. Nämä tapahtumat olivat tietysti venäläistä propagandaa ja valehtelua, mutta tilanne Suomen ja Neuvostoliiton välillä kiristyi kiristymistä. 29. päivä marraskuuta Neuvostoliiton ulkoasiainkomissaari Vjatseslav Molotov piti radiopuheen, joka toisaalta sisälsi uhkauksia, mutta myöskin vakuutteluita ystävyydestä. Tämä radiopuhe sekä aiemmin Neuvostoliiton Suomelle lähettämä nootti olivat saaneet voimakkaasti huomiota kansainvälisestikin, ja tilanteeseen oltiin kiinnitetty huomiota, kuinka oli yhä jännittyneempi kahden maan välinen raja, ja sanat kovenivat tuolla itänaapurin suunnalla. Molotovin puhe lähetettiin koko Neuvostoliiton alueella kaiken kansan kuultavaksi radioteitse, ja samaan aikaan myöskin samanlaista sisältöä rummutti myös Neuvostolehdistö, ja Saksan sähkösanoman toimiston Moskovan kirjeenvaihtaja kommentoi marraskuun viimeisellä viikolla 39 sitä, kuinka koko Neuvostoliiton sanomalehdistö esiintyy tänään suomalais-venäläisen kriisin merkeissä. Kaikissa lehdissä on julkaistu huomattavassa asussa noottien vaihto, johon muun muassa sisältyy Suomen ja Neuvostoliiton välisen hyökkäämättömyyssopimuksen irtisanominen. Myöskin uusia rajavälikohtauksia selostetaan seikkaperäisesti. Sitä paitsi on lehdissä julkaistu selostuksia eri osissa Neuvostoliittoa pidetyistä lukuisista uusista joukkokokouksista. Niissä hyväksytyt päätöslauselmat ovat nyt huomattavasti jyrkempisävyisiä kuin aikaisemmin. Niinpä eräässä päätöslauselmassa sanotaan muun muassa: katkaiskaamme käsi, joka ojentuu Leningradia kohti. Izvestia kirjoittaa muun muassa, että suomalaiset kiihkoilijat ovat poistaneet naamarinsa ja paljastaneet Neuvostoliittoa vastaan kohdistetun sodan valmistelut. Neuvostokansaa valmisteltiin sotaan ja sotaa oikeutettiin, mutta kuullaanpas tämä Molotovin radiopuhe tai siis otteita siitä ja sen asiasisällöllinen tiivistelmä. Radiopuhe lähetettiin koko Neuvostoliiton alueelle ja se sai myös suurta huomiota kansainvälisesti. Seuraavaksi suoria lainauksia ja referointia kyseisestä puheesta. Neuvostohallitus on todennut Suomen hallituksen asettuneen vihamieliselle kannalle Neuvostoliittoon. 2 viime kuukauden aikana pidetyissä neuvotteluissa Neuvostoliitto esitti minimivaatimuksensa, mutta Suomen hallitus asettui sovinnon vastaiselle vihamieliselle kannalle. Sen sijaan, että olisi pyrkinyt yhteisen pohjan löytämiseen sopimuksen aikaansaamiseksi, Suomen hallitus on kulkenut tietä, joka on johtanut neuvotteluiden tuloksettomuuteen. Tämä johti lopuksi Suomen rajalla tapahtuneisiin pöyristyttäviin provokaatioihin, tykistöammuntaan ja veriuhreihin. Vaikka neuvotteluita ei koskaan oltu sovittu lopetetuiksi ja suomalaiset olivat vielä Mainilan laukkauksin saakka eläneet siinä ajatuksessa, että joko maiden vanhat sopimukset ovat voimassa, siis Tarton rauhansopimus ja hyökkäämättömyyssopimus, tai sitten neuvotteluita tullaan jatkamaan, niin Neuvostoliitto esitti, että suomalaisten järkähtymättömyys oli siinä syynä, että mitään kompromissia ei löytynyt eikä sopimusta oltu saatu tehtyä. Huomioarvoista tässä on se, että kun tätä Molotovin puhetta marraskuun lopulla katsoo, niin se on nähtävissä myöskin kontekstissa, joka asettuu aiempiin kirjoitteluihin lehdissä ja Molotovin aiempiin puheisiin. Nimittäin silloin, kun Suomen ja Neuvostoliiton neuvottelut olivat käynnistymässä toista kertaa, niitä käytiin marraskuun alussa 3.–4. päivä marraskuuta, niin tuolloinhan itse asiassa 3. päivänä marraskuuta Molotov oli myöskin pitänyt
radiopuheen, jossa syytti Suomen ulkoministeri Erkkoa sodan lietsonnasta käytännössä, ja Molotovia sitten Izvestia-lehdessä julkaistu pääkirjoitus, niin siellä Suomea käsiteltiin toisaalta ikään kuin Baltian-maana, jolta oltiin vaatimassa tällaisia kohtuullisia myönnytyksiä, mutta jo uhkailtiin tosiasiallisesti, kun todettiin, että Puola oli saanut sen, mitä oli taipumattomuudellaan ansainnut. Jatketaanpas Molotovin puheen parissa. Pyrkimykset käytännöllisiin tarkoituksiin pääsemiseksi ovat suomalaiset tehneet tyhjiksi. Ehdotuksiimme he ovat vastanneet kieltämällä tosiseikkoja ja he pitävät edelleenkin Leningradia uhanalaisena. Kaikki tämä osoittaa Suomen hallituksen sekaantuneen niin pahoin, ettei se tiedä mitä se tekee. Se ei halua ylläpitää ystävällisiä suhteita Neuvostoliittoon eikä pysyä sopimuksissaan. Sellaiselta hallitukselta voi odottaa uusia provokatorisia tekoja. Sen tähden Neuvostoliitto on luopunut hyökkäämättömyyssopimuksesta, jota vastaan Suomi on rikkonut. Näiden hyökkäysten takia on neuvostohallitus pakotettu tekemään uusia päätöksiä Suomen suhteen. Hallitus ei voi ylläpitää normaalisia ystävällisiä suhteita Suomeen ja on sen tähden päättänyt kutsua pois diplomaattiset ja taloudelliset edustajansa. Edelleen on se antanut armeijan päällystölle määräyksen olla valmiina kaikkien yllätysten varalle. Näin Neuvostoliitto syytöksissään nostaa panoksia ja tosiasiallisesti jo pohjustelee sotatilannetta. Toki huomioarvoissa on se, että kulisseissahan kaikenlaista oli jo tapahtunut molemmin puolin rajaa ja tämä tällainen puhe tietysti oli tarkoitettu suurelle yleisölle, toisaalta puhetta Neuvostoliiton omille kansalaisille, mutta myöskin kansainväliselle yhteisölle, että myöskin Suomelle, kun lisätään tällä tavalla painetta. Neuvostoliitto sälyttää siis kaiken syyn tilanteen kärjistymisestä Suomelle. Toinen maailmansota oli tässä vaiheessa käynnissä, mutta kuten tunnettua, niin loppuvuonna 1939 siinä oli melkoisen seesteinen vaihe. Ja maailman huomio olikin kiinnittynyt siihen, että mitä pohjoisessa oikein tapahtuu. Maailmansota oli alkanut Saksan hyökkäyksillä Puolaan ja hetken myöhemmin Puolan kimppuun kävivät myös venäläiset. Ja tämän myötä syys-lokakuussa Baltian maihin oli kohdistunut painostusta, jonka myötä sitten Viro, Latvia ja viimeisenä Liettua oltiin saatu hyväksymään puna-armeijan tukikohtien perustaminen näiden maiden alueelle. Mutta Suomi ei ollut taipunut ja tämä taipumattomuus ja 3 kierrosta käytyjä neuvotteluita sekä laaja kirjoittelu lehdistössä ja radiopuheet mukaan lukien Suomen ulkoministeri Erkon puhe, joka lähetettiin radioteitse Yhdysvaltoihin, niin nämä olivat tuoneet Suomen tilanteeseen paljon huomiota. Ja kansainvälisessä kontekstissa Neuvostoliitto oli hävinnyt ja tässä vaiheessa jo tämän propagandasodan. Sen oli oikeastaan mahdotonta kehystää itsensä tässä tilanteessa nyt miksikään hyvän puolella olevaksi, vaan se näyttäytyi imperialistisena valtana, jollainen se kyllä jälkiviisteisesti sanottunakin kiistatta on. Ja kansainvälinen huomio oli Neuvostoliiton kannalta jo ennen talvisotaa kääntynyt huomattavan negatiiviseen suuntaan. No, Molotov puheessaan myöskin kommentoi sitten tätä kansainvälistä viitekehystä, koska Neuvostoliiton näkökulmasta tietysti olennaista oli se, että mitenkä tämä toiminta Suomen suhteen vaikuttaisi sitten suurvaltasuhteisiin. Mitä siis Molotov radiopuheessaan kertoi neuvostokansalaisille? Ulkomaiset hallitukset ovat väittäneet Suomea venäläisten imperialismin uhriksi. Tämä on panettelua. Neuvostohallituksella ei ole sellaisia aikomuksia, vaan se pyrkii kaikin tavoin ystävällisiin suhteisiin kaikkien naapuriensa kanssa. Neuvostohallitus on myöskin valmis liittämään Suomeen Karjalan, jonka asutus on samaa kansallisuutta kuin Suomen. Mutta tätä varten on välttämätöntä, ettei Suomi asetu vihamieliselle, vaan ystävälliselle kannalle, mikä vastaa neuvostohallituksen toivomuksia. On valhe, että neuvostohallitus aikoisi hyökätä Suomen itsenäisyyttä vastaan, vaan se pitää Suomea itsenäisenä valtiona ja asettuu sille kannalle, että Suomi saa itse hoitaa sisäiset asiansa samoin kuin ulkonaisetkin. Sen mukaisesti Neuvostoliitto on tehnyt kaikkensa ylläpitääkseen Suomen itsenäisyyttä ja tulee edelleenkin niin tekemään.
Meillä ei ole aikomustakaan sekaantua Suomen suhteisiin muihin maihin. Se on Suomen oma asia, johon neuvostohallitus ei puutu. Neuvostohallituksen ainoana pyrkimyksenä on huolehtiminen maansa ja Leningradin turvallisuudesta. Emme voi asettua riippuvaiseksi Suomen nykyisen hallituksen pahasta tahdosta. Me emme epäile, etteikö Suomen ja meidän välillämme voitaisi saada aikaan ystävällisiä suhteita. Jotain kovin tuttua näissä ulkoasiainkomissaari Vyacheslav Molotovin puheissa on jo ihan näin 2020-luvunkin näkökulmasta katsoen. Neuvostoliitto ei siis halunnut Suomelta mitään pahaa eikä todellakaan ollut uhkaamassa Suomen itsenäisyyttä, ja suomalaiset toki saisivat pitää huolen omista asioistaan jatkossakin, kunhan vain huomioisivat nämä Neuvostoliiton kohtuulliset vaatimukset. Samoin Neuvostoliitto oli suorastaan hyvän tekijä halutessaan tarjota Karjalan alueita Suomelle. Mutta tässä ei huomioitu sitä, että realiteettien näkökulmasta Neuvostoliiton vaatimukset olivat kohtuuttomia, eivät perustuneet millään tavalla mihinkään lainsäädäntöön, ja vaikka sinänsä Leningradin turvallisuuden näkökulmasta olennaisia näkökulmia tilanteeseen liittyykin, niin Neuvostoliiton vaatimukset olivat sellaisia, että se olisi tarkoittanut Suomen sotilaallisten puolustusmahdollisuuksien romahdusta, mikäli niihin oltaisiin suostuttu. Toisaalta tällaisessa tilanteessa myöskin kompromissit, ainakin suuremmat sellaiset, olivat muuttuneet myös poliittisesti mahdottomiksi. Ulkoministeri Erkko ei sellaisen ollut valmis eikä halunnut, eikä myöskään yleinen mielipide. Suomalaiset eivät olleet halukkaita taipumaan, eivät uhkailuun, eivätkä kiristykseen, eikä varsinkaan ollut mielenkiintoa sille, että olisimme suostuneet haavoittuvaan asemaan, jossa meidän tilanteemme ja tulevaisuutemme olisi ollut, kuten Molotov sanoo, toisen pahan tahdon varassa. Ja Baltian kohtalohan tietysti on tässä hyvä jälkiviisastelua estävä seikka, koska siellähän tehtiin samansuuntaisia ratkaisuja ja puna-armeija sinne tosiasiallisesti kutsuttuna sitten luvan kanssa saapui, eikä se sieltä hyvällä lähtenyt. Ja 40 nämä sitten liitettiin Neuvostoliittoon, ja tämä kohtalo olisi todennäköisesti ollut Suomenkin varalla, ja aivan samalla tavalla täälläkin oltaisiin kiväärinpiippujen alla varmastikin saatu järjestettyä äänestystulokset sillä tavalla, että Suomi olisi ikään kuin vapaaehtoisesti liittynyt. Ja unohtaa ei sovi myöskään sitä, että siinä vaiheessa, kun Puna-armeijan läsnäolo muuttuu avoimeksi sotilaalliseksi miehitykseksi Baltian maissa, niin pian sen jälkeen alkavat myös mielivaltaiset karkotukset, teloitukset ja niin edelleen. Tämä oli myöskin se, mitä Suomessa todennäköisesti oltaisiin saatu. Mutta näin Molotov uhkaili talvisodan kynnyksellä Suomea, ja kansainvälinen huomio, kansainvälinen sympatia olivat jo tukevasti Suomen puolella. Mutta edelleenkin kansainvälinen lehdistö ja yleinen tuntuma ja uskomus oli, että vieläkin tämä hermopeli jatkuisi ja sodan riski olisi itse asiassa pieni. Mutta nyt oltiin aivan uudella tavalla tuntemattoman ääressä. Suomea syytettiin sotilaallisesta provokaatiosta. Hyökkäämättömyyssopimus oli irtisanottu ja tilanne kiristyi. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanava seurantaan ja aihetta sivuavia videoita tuttuun tapaan sitten tässä lopussa. Ja Talvisota 85 vuotta -sarjan videothan sitten löytyy omalta soittolistaltaan. Tämä sarja on alkanut sieltä maaliskuun ensimmäisestä tilanteesta ja jatkuu edelleenkin kutakuinkin 85 vuotta myöhemmin reaaliaikaisesti kommentoiden sitä, mitä oikein on tapahtunut. Kiitoksia.